silloin kun minä olin nuori, niin käynnistä tietokone uudestaan. Morjensta taas täältä Jimsin YouTube-videoiden parista. Tällä kertaa me unboxaamme tällaisen Acerin 27-tuumaisen gaming-monitorin, missä on nyt sitten erikoisominaisuutena tämä Tobii Eye Tracking, eli siis silmäseuraus. Systeemi, mikä onkaan. Minä olen erittäin innostunut tästä, koska en itsekään ole koskaan päässyt moista kokeilemaan, joten tämä on hyvin mielenkiintoista. Ensi alkuun me tämän unboxaamme taas, jonka jälkeen sitten katsotaan tätä, miten tämä toimii käytössä ja kerrotaan hieman ominaisuuksista sun muista systeemeistä. Ja pitemmittä puheitta ruvetaanpa unboxaamaan. Ja tuttuun tyyliin, niin, taskusta löytyy mattopuukko. Ja siitä lähtee sitten tuosta luukku auki. Ensi töiksemme löydämme täältä manuaalin sekä energitodistuksen. Täällä on tutut varrantyliifletti ja sekä manual ja pari muuta pienempää liiflettiä. Seuraavaksi täältä löytyy sitten kaapelia, joka on mallia DisplayPort, virtajohtomallia, UK, USB-johto, tällaisella ihme USB päällä. Mikä tämä sitten on? Tämmönen kun menee tulostimeen, USB tyyppi B. Tuohon dupataan nyt sitten se oikea malli siihen päälle. Eli siis toisessa päässä normi USB, toisessa päässä tyyppi B. Ja sitten on EU-virtajohto. Tuolla on vielä jotain. Sieltä löytyy virta-adapteri. Sitten löytyy laatikko. Laatikosta löytyy mitä ilmeisimmin seinäkiinnitys. Tuollainen systeemi, kilikoli. Ja tässä olivat nyt nämä ennen näyttöä olleet oheistarvikkeet. No niin, ja sitten käymme itse tämän näytön kimppuun. Tuosta nuo iänikuiset styroksit pois. Ja siellä nyt se pilkistää jonkin näköisesti. Mitenhän tämä nyt... No sehän tuli sieltä loppupeleissä näppärästi pois ja tuon voi nyt heittää lattialle. Pam! Jalka onkin valmiiksi jo kiinni, joten heitetään näyttö siihen noin jaloilleen ja pistää lisää styroksia pois. Ja sieltä paljastuu noin. No niin, ja kyseessähän on tosiaan sitten tällainen 27-tuumainen Curved-näyttö. Tämä on siis Acerin Predator-sarjaa. Tämä kyseinen malli on Predator Z271T Tobii. Ja tässä on tämä Tobii Eye Tracking-systeemi, joka sitten seuraa silmien liikkeitä jotenkin jännästi. Me katsomme sitä sitten tuossa myöhempänä. Ja nyt sitten kun tutkimme tätä näytön takaosaa tässä nyt ensi töiksemme, niin täältä löytyy 3 kappaletta USB 3-portteja. Tähänhän menee sitten tämä USB tyyppi B, minkä minä tuossa aikaisemmin mainitsinkin. Vasemmalta puolelta löytyy sitten, täällä on virtanappi, muutama nappi, jossa ei sen kummempaa ihmeellistä kuvaa ole. Ja sitten on tämmönen joystick, millä voi sitten huitua joka suuntaan, todennäköisesti siellä valikoissa. Ja täältä löytyy sitten tämmöinen todennäköisesti luukku, koska tämä näyttää luukulta. Luojan kiitos, se oli luukku. Ja sieltä löytyy sitten liitännät, jotka ovat seuraavanlaiset. Tuo ei ole liitäntä. DisplayPort, HDMI, virtajohto sekä kuulokeliitäntä. Ja muutenhan tämä ulkonäky on tämmöistä sinänsä tuttua predatorimaista, mitä on aikaisemmissakaan malleissa. Täällä jalka on täynnä pieniä teräviä kulmia ja tässä on tällaista kulmikkuutta. Ai perhana, siinä oli terävä kulmikkuus. Tämä on muuten jonkinnäköinen, tänne saa kuulokkeet sitten roikkumaan tänne taakse. Tämmönen pieni törö, mihin minä juuri löin käteni. Etualalla nyt ei sen kummempaa ihmeellisyyttä, mun suhteellisen pelkistetty ulkoasu Predator-logo löytyy täällä alla ja sitten on tietenkin tämä Eye Tracking yksikkö tässä alhaalla. Ja täällä lukee Acer. Noin. Mutta nyt kun olemme tätä ulkoasua tässä hieman aikaa nyt pyöritellyt, niin käydäänpä sitten itse asiaan ja kokeillaan tätä kyseistä laitetta.
Niin, ja nyt kun tässä sitten tämä näyttö on tulilla, niin kyllähän tässä on mukavan valoisa ja pirteä kuva, värit toistuvat hyvin. Ja kuten tuossa jo mainitsinkin, kyseessä on siis 27-tuumainen LED-näyttö, ja tästä löytyy esimerkiksi tämmöiset ominaisuudet kuten Nvidian G-Sync, ja paneelihan on 144 Hz, joten kuva on suhteellisen sulavaa siinä sitten. Resoluutio tällä kyseisellä laitteellahan on sitten tuttu puttu 1920x1080 eli Full HD eli FHD, kyllä. Mitäs sitten tämmöisiä muita pikku ominaisuuksia, mitä tässä vielä on, niin lupaillaan, että tämä katselukulmat ovat todella hyvät. Ja tämä on flickerless eli siis välkkymätön näyttö. Lisäksi täältä löytyy Blue Light Shield. Anyway. Ja sekä DTS Sound-ominaisuudet. Lisäksi tämä näytön jalka. Oletteko mukana? Näytön jalka on aika monipuolinen. Tämän saa tarvittaessa melko ylös ja löytyy oikein kunnon lowrider mod myös tästä. Sekä sitten tutut kääntökulmat. Oho, jalka lähti liikkeelle. No niin. Ja sitten pelaamaan. Nämä ovat minun silmäni. Toinen silmä sammuu. Se ottaa räpsytyksetkin. Aika mahoton paikka. Look at it dot. Liian... Mitä? Jaha, nyt minun pitää katsoa dotteja niin kauan, että ne räjähtää. Kyllä se seuraa nyt minun katsettani. Tarvitsee varmaan päätäkään kääntää, kun pistää vaan... Joo, kyllä ihan riittää se... Wow! Technology is awesome! Eli siis tällä hetkellä minä en koska mihinkään. Minä vaan ihan silmillä katselen ympäri ruutua, niin tuo pyörii tossa. Se on aika jännä fiilis. No niin, nyt olemme sitten päässeet tähän pelien äärelle ja testaamme hieman, miten tämä Acerin näytössä oleva Tobii Eye Tracking-systeemi nyt sitten peleissä toimii. Ensimmäisenä meillä on täällä Tom Clancy's The Division-peli, mikä tukee tätä kyseistä Tobii Eye Tracking-ominaisuutta. Ja minulla on täällä pikkukamera pistetty tähän eteen, jotta sitten näette tästä näin, miten minun silmät liikkuu ja sitten tuon videokuvan, miten tuo videokuva tuossa sitten liikkuu. No niin, tässä nyt sitten pelaamme tätä Divisionia ja kuten tästä nyt sitten heti voitte huomata, niin kamera pelissä liikkuu mihin sattuu ja minun käteni ovat tässä. Eli eye tracking tällä hetkellä nyt sitten trackkaa minun katsettani ja voin täällä nyt pyöritellä tätä kameraa sitten ihan miten haluan kulmasta kulmaan tai tuohon keskelle noin. Sen verran joudun heti mainitsemaan, eli tällaisessa kolmannen persoonan pelissä, niin tämä on itse asiassa ehkä hieman häiritsevä tämä kameran liikuttelu, joten tulen kytkemään sen nyt sitten saman tien pois päältä. Se oli tuossa, mutta täältä löytyy kuitenkin vielä iFocus Hood Elements, Map Eye Tracking, Tracking for Aiming and Tracking for Cover Assist. Ja perehdytään niihin nyt, eli siis aloitetaan vaikka tästä kartasta. Voin tässä nyt ihan pidän kädet täällä näkyvillä, niin ei ole siinä ihmeteltävää. Sitten voin vaikka tässä mietiskellä samalla, että haluanko mennä tuohon vendorille tai mennä incursionin tuon ylös. Tai tuolla oli safe house, joo. Eli siis tällä hetkellä Tobii trackkaa minun katsettani ja pystyn näitä eri kohteita vaihtamaan täällä katseen avulla. Sitten kun mennään tänne itse peliin, niin oli tuolla ne HUD-elementit ja tämä on itse asiassa tosi hauska ja pieni yksityiskohta, mutta itse pidän tätä oikein mukavana asiana. Eli tässä nyt esimerkiksi tätä keskellä ruutua, tai ei nyt keskellä, mutta hahmon vieressä näkyy tämä panokset ja muut henkilön tiedot. Ja kuten tiedätte, vasemmassa yläkulmassa on aina kartta, tai oikeassa, mutta kuitenkin usein sillä yläkulmassa, joka nyt sillä on himmeenä. Mutta kun katson sitä, niin se rupeaa siellä loistamaan. Samoin oikean yläkulman elementti ja nuoli tuolla vasemmalla. Eli siis kaikki nämä HUD-elementit täällä syttyvät kirkkaammaksi, kun vien katseeni niitä, tai kun katson niitä kohti. Tämä on mielestäni oikein kiva ominaisuus. Tuohon piiloon, väärä nappi. Mennään tuohon piiloon ja normaalistihan valitsemme hiirellä tämän
seuraavan kohteen, minne haluamme mennä. Mutta nyt voin tässä sitten alkaa, menenkö tuonne rekan keulaan vai tuohon jeepin eteen vai menenkö tuonne aidan taakse. Eli tämä käytännössä nyt sitten pystyy katsella etsimään tämän seuraavan kohteen. Ja jos nyt päätän mennä tuonne rekan keulaan, niin katson sinne ja pistetään ukko jemmaan. Noin. Kyllä on jännää! Seuraavaksi meillä on täällä nyt sitten FPS-peli. Meillä on Arma 3, mikä on yksi tuetuista peleistä. Ja katsotaanpas nyt hieman, miten tässä se sitten toimii. Tässä se nyt sitten pääasiassa tarkoittaa sitä, että meillä on tämä tuttuputtu ase tässä keskellä. Ja aina kun halusit kurkata sivuille, niin sinähän sitten kurkkasit hiirellä sivuille. Et jos juoksit eteenpäinkin, niin sitten kurkattiin sivulle ja streifattiin eteenpäin, mutta tällä kertaa nyt sitten tämän eye trackingin ansiosta voin pitää tämän aseen tässä suoraan edessä ja katsoa tuolle vasemmalle ja katsoa tuonne oikealle ja edelleen juoksen eteenpäin. Ja nyt minulla on täällä vain yksi nappi painossa, se on tämä eteenpäin nappi ja minä voin katsoa tuolla on majakka ja tuolla on lyhtypylväs, valotolppa. Eli siis toimii käytännössä tämän hahmon, kuten taas katson kameraan, niin hahmo katsoo alaspäin, eli kääntää tämän päätä tämä Tobii Eye Tracking -systeemi ja tää on ihan mielenkiintoinen. Toimii huomattavasti paremmin tässä kuin kolmannen persoonan pelissä, sillä tässä se, että voit kurkkia tuonne sivuille sun muuta, niin antaa kyllä huomattavasti paremman immersion tähän peliin. No niin, ja sitten meillä on viimeisenä pelinä tässä nyt sitten hieman autoilua. Meillä on Euro Truck Simulator ja täällä meidän rekka jo pärisikin käyntiin ja minä olen tämän näppärästi ajanut tänne jumiin. Otan tuosta pakki päälle, niin päästään liikkeelle. Eli itse ainakin autopeliharrastajana olen eniten ehkä kiinnostunut tästä aspektista näihin auto- ja simulaatiopeleihin. Ja juuri kun tässä sitten jotain autopeliä, kun autopeliä kun pelailee ja on tiukka kisa siinä meneillään, niin voi sitten pienellä eleellä kurkata tuosta sivuun ja nähdä siellä, että joo, ei sieltä nyt ketään tule tällä hetkellä ohi, entäs toiselta puolelta, ei, kaunis jokimaisema siellä on ja tämä on niin se, mitä minä näin tällaiselta eye trackingilta ja sitten lähti joku ohittamaan sieltä, niin senkin näki tosi näppärästi, pystyi kurkkaamaan peiliin, kun joku lähti hullu ohittamaan pimeässä mutkassa. Otetaan se kiinni. Ettäs kehtasit. Kiitos soit. No niin. Sinne nyt pidetään parkkia, mennään pitämään puhuttelu sille kaverille. Anyway, sellainen oli Acerin Predator Z271T, missä tämä Tobii Eye Tracking -ominaisuus ja ihan mielenkiintoinen konsepti ja mielenkiintoinen teknologia toivottavasti yleistyy tästä vielä huomattavasti ja muutenkin ihan mukava näyttö kyseessä tosiaan 27 tuumaa, 144 Hz ja tämä Eye Tracking -ominaisuus. Mutta ei tältä erää sen kummempia, tämä video oli taas tässä, me palaamme ensi kerralla ja se on morjens!